Mä lupaan, että mä voitan tällä nyt. Käynnistää. No niin. Nyt voitetaan tää peli. Mitä tää tekee? No niin. 15 pi. Tonne tulee pomo. Mennä hakee toi Geili. Geili. No niin, mä lupaan, että mä voitan. No niin. Tonne. Ammutaan. Kato. No mä lupasin, että mä voitan. Kattokaa nyt, mä voitin se peli. Niin. Stuulla, mä voitin peli. Mä lupasin.